Sara on elämisen tilaratkaisujen asiantuntija. Tamperelaisen 16-vuotiaan Luka Nurmen kilpailukausi 2020 huipentui marraskuussa Etelä-Ranskan Paul Ricardin radalle, jonne hän sai Lamborghini Supertrofeo-ratasarjan finaaliviikonloppuun kutsun saksalaiselta Leipert Motorsport-tiimiltä. Marraskuun aurinkoiseen Etelä-Ranskaan matkattiin todellisena suomalaistiiminä, kun vuokra-auton jousilla istui myös Leipert Motorsportin toista autoa kuskanneet ja näiden kilpailujen jälkeen tämän Euroopan mestaruussarjan hopeista palkintopystiä Suomeen kelkkoneet Elias Niskanen ja Mikko Eskelinen. Leipert Motorsport ei Luka Nurmelle suikaan ollut uusi tuttavuus, koska tarkalleen vuosi sitten hän oli Espanjan Barcelonan radalla Elias Niskasen tapaan saanut ensipuraisun 620 hevosvoimaiseen Lamborghini Huracan Supertrofeo Evo-autoon. Näin kun tiimin jäsenistö aina tiimipäällikkö Ingo Laiperttia myöten oli jo entuudestaan tutut, niin tunnelma oli vähän sama kuin olisi omaan kotiinsa tullut. Lamborghini Supertrofeo-ratasarjaa ajetaan GT World Challenge-kilpasarjan yhteydessä. Samalla kun seuraavaksi ihaillaan kilpailukeskuksessa esillä olleita 1980-luvulla valmistettua Lamborghini Countach ja kesällä 2020 esiteltyä uutta Lamborghini Essenza superautoja, niin kerrottakoon, että kyseessä oli siis Lamborghini Supertrofeo Euroopan mestaruussarjan 5. ja samalla sen finaaliviikonloppu, jossa tosiaan sittemmin saatiin mitä mainionta suomalaismenestystä, kun Elias Niskanen ja Mikko Eskelinen pokkasivat 2 Pro Am-luokan palkintokorokesijoitusta ja sen jälkeen juhlittiin EM-hopeamitalia. Luka Nurmella edessä oli kansainvälisen autourheiluuransa ensimmäinen iso tulikaste, kun vastassa oli lukuisia Lamborghinin tehdaskuljettajia ja niihin saappaisiin kovasti haluavia uusia naamoja. Nyt ollaan siirrytty tänne Paul Ricardin radalle ja nyt olisi kisaviikonlopun aika, eli ajetaan tällä Lamborghini Supertrofeo-autolla Euroopan Supertrofeo-sarjaa ja ajopariksi mä oon saanut Guillem Buisson. Se on aiemmin ajanut GT4 tässä Blancpainissa ja on tosi kova kaveri GT-autoissa. Ja miten mä tänne päädyin, niin ton Buisson toi tiimikaveri oli perunut ja vapautui sitten paikka tänne ja tultiin ajaa. Ja nyt tässä on 2 lyhyttä reeniä, että varmaan 20 kierrosta saan ennen aikaa jo, joten aikaa ei ole paljon reenata ja nopeasti pitää autoon tottua. Ja, sitten on 2 aikaa jo. Guillem ajaa ekan aika-ajon perusteella lähdetään ekan kisaan. Ja mä ajan toisen aika-ajon, jonka perusteella lähdetään toiseen kisaan. Kisat on täällä tunnin mittaisia ja ajetaan suunnilleen puoliksi, että puolessa välissä eka kuski tulee sisään ja vaihtuu toka kuski rattiin ja sama toisessa kisassa. Ja joo, nyt pitäisi koittaa pärjätä niillä 2 reenillä ja vetää lujaa. Turhaa ehkä teit jo niinku tollasen, kun siitä vaan kun tulet sen niin suoraan sinne päälle. Okei. Simman toi hyvä tästä niinku ja aikaisin kaasulle ja ihan rajoilla, että sä saat vielä hyvän linjan ja tietysti tähän sen verran, että tässä on oikeastaan ensimmäinen semmonen sit vaaran paikka, että jos on satanut tai on aamulla pois. Kun Ferrarin tehdaskuljettaja Toni Villanderin vinkit on kuunneltu, niin sitten oli aika siirtää saatu tietotaito käytäntöön ja harjoitusten kautta edetä kohti välimerellisen syysillan pimeydessä ajettuja aika-ajoja. Jotta haastetta olisi riittävästi, niin ensiksi aika-ajoja edeltäneet harjoitukset ajettiin näissä valoisissa ja kuivassa kelissä. Sitten muutamaa tuntia myöhemmin aika-ajot syöksyttiin syksyisen pimeissä sekä puolittain myös kosteissa olosuhteissa. Hypätään seuraavaksi Lukan kyytiin ja katsotaan kuinka haastavaa se olikaan.
Näin kansainvälisen autourheiluuran ensimmäinen aika-ajo on nyt ajettu. Ja ensimmäisenä mahtavasta vedosta on onnittelemassa oma isä Tino Nurmi. Noniin, elämä eka aika-ajo Lamborghinilla takana. Annas tulla. No, meni kyllä mun mielestä ihan hienosti, että ei kauaa kestänyt, tai siis ei ollut niinku paljon reeniä alla, että 6 kierrosta taas vetään kuivalainen aika jo, mutta yllättävän hienosti meni ja aika oli koko ajan hyvä ja no lopussa jäi se vikanipistys ottamatta, kun oli niinku -70 mittarissa tosta ekalta sektorilta, mutta sitten tuli vähän noita hitaampia eteen. Se oli siinä, mutta kyllä mä oon tyytyväinen tohonkin sijoitukseen. Niin on minäkin. Kiitos. Jokaisen ajosession jälkeen kuljettaja analysoi tuottamaansa dataa insinöörinsä kanssa. Olipa se autourheilun muoto mikä tahansa, niin nykypäivänä paras työkalu kuljettajan kehittymiselle on auton tallentaman datan analysointi. Nyt on viikonloppu saatu pakettiin täältä Paul Ricardin radalla ja mä oon kyllä omaan ajoon on tosi tyytyväinen ja tiimikaverikin näytti hyvää vauhtia tuossa koko ajan ja eka kisa. No siinä oli lähdössä tiimikaverilla vähän ongelmia, pieni osuma ja pyörähdys. No sen jälkeen ihan hyvää vauhtia tultiin ja vikalta sieltä sitten sen vuorolle taisi nousta 17 ja sitten mä menin rattiin ja tosi hyvä vauhti oli koko ajan ja tultiinko me sitten 13 maalin loppujen lopuksi. Ja, sitten yö nukuttiin hyvin ja nyt oli heti aamusta jo kisa ja mä aloitin ja aika varma lähtö ja hyvin sain pidettyä oman sijaan ja ei tullut mitään osumia koko kisan aikana. Ja, no, vauhti oli hyvä alusta asti ja sitten loppuvedosta vedettiin niin kuin vähän jäätiin enää kärkeen, että tosi hyvää vauhtia. Ja sitten tiimikaveri tuli ajaa ja veti kans tosi hyvin ja 9. tultiin sitten maaliin, että sai nostettua pari sijaa meitä vielä ylöspäin. Ja tosi tyytyväinen on viikonloppu ja koko viikkoon oikeastaan noihin aikaisempiin testeihin ja tähän kisaan. Että. Sara on elämisen tilaratkaisujen asiantuntija.